No niin, taktista tämänkertaisesta. No morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen. Vuoristoissa elävä. Välillä se paistaa aurinko, sitten välillä se ottaa vettä sattuu. Ja sitten sen jälkeen taas paistaa aurinko. Yölläkin on pimeä, niin siltikin suottaa välillä sattuu. On kesä, niin ajattelin, että luulisin, että kesällä paistaa aurinko, mutta on pimeä öisin. Ja sitten, olko se viime yönä, kun ukkonenkin vähän jyrähti, olko se nyt siinä 3 aikaa, kun minä Virksalaa kävin siinä, niin silloin, kuulitko sinä, kun se vähän jyti, aika kovaa itse asiassa, taisi mennä ihan justissa siitä meidän yli. Mutta on kyllä merkillinen kesä ollut, en muista milloin viimeksi olisi ollut. No viime kesä on aika lähellä, että silloinkin satoi vettä välillä ja välillä paistoi aurinko, mutta kyllä on tämä ollut merkillinen kesä sen suhteen. Olisiko sulla kolikoilla maksua? Minäkö hävitin tuon markkailemaan avaimen, niin minä pääsin tuohon rahasäilöön käsiksi. Minä kokeilin, jos minä saisin pelin kautta edes osa ulos. Uutta! Terve! Mikä oli pojalla mielessä?
Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuoda tollasen japsiromu tähän mun pihaan. Kun katot mitä oikeeta rautaa mulla on tässä. Mut toisaalta mulla on bisnes mitä mä pyöritän. Jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen. Hei, sä voit ottaa ton mun verkun lainaa, että pääset kotiin, mut oo sit tarkkana. Siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaa kuin mitä oot tottunut ton mopoautos kanssa.